Sipulin tervehdys. Tänään me pelataan Bubble Battlea. Kato tota Gooberia. Pero este proprio pompo! Okei joo, tänään pelataan Bubble Battlea. Moi, ja mä oon Spanku. Parapapa! Me ollaan pelattu tätä jo ennenkin. Että... On pelottava. Rock. I'm rock. Tää on hieno peli. Mä oon siis keltainen ja Sipuli on orange. Odrange bronge. Wow! No voi piirre. Haha! I'm rock. I look like a penis. Ei joo. Mä vaihan toisen abilitin pois. Don't shoot me. Rogue. Voi pirse. Molemmat kuoli, mutta yes! sä voitit. Mun olisi pitänyt tänään tässä spesiaali. No joo, ei ketään kiinnosta. Sukka! Mä tipuin vettä. Ennen kuin mä teen se spesiaali, niin mä teen vielä ennen sitä videon Huntsman-pelistä. Ja mulla ei oo arachnofobia, joten mä en tuu pelkää niin paljon. Minne Bro, you're fucked. Miten? Mitä joo, mulla tulee huomenna video Huntsman Spider-nimisestä pelistä. Niin sen jälkeen pitäisi tulla spesiaali ehkä, jos mä jaksan tehdä sen ikinä. Mun 120 spessu tulee huomenna. Ei siis tänään. Mitä helvettiä? Pompuglas! Mä oon hyvä tässä pelissä. Mä oon todellakin hyvä tässä pelissä. Mä oisin suunnitellut tänään tekeväninsä, mut sit sä siellä kysyt pelaamaan. Yes! Sä oot hyvä pelaaja. Mä en oo nyt pelannut moneen päivään taaskaan. Mä en oo mäkään. Momnin movement. Mitä helejä se oli lähellä? Aja momningit. Mitä? Viitala! Miksi sä sun hahmo herännyt? Se huono homma tuossa kiveessä on se, että mä en voi ohjata sitä. Se liikkuu minne maa sanoo. Sattuu. Toi sattuu. That hurt your balls. Just näin. Bam bam. Comment here. Granate. Ei! Lounge. Mä oon voittanut 2 kertaa, sä voitit 8. Toi ilme oli tommonen, että sä sanoo. Joo, sori. Oho! Hei! Wii! Hei. Voitin 2 kertaa, sä voitat 9 kertaa. Joo, kukaan ei kuulu mitä myös sanoi. Niin kuin sä sensuroit se. I'm rock hard! Sä näet siltä, että sä koota. Mä oon vähän harjoitellut tää ääntä. Mitä varten? En mä tiedä, se on hassu sana. Ai joessa! Jehe! I'm a rock. I'm rock hard! Rock bricked up from the top to the bottom. Ai saakeli, se oli niin lähellä. Mi amor. Senior Porte! Senior Porte Torte. Minus speak Taco Bell. What? Minus speak Taco Bell. Speak Taco Bell. The hell you mean, Saipai? The hell you mean speak Taco Bell? Hei! Hui! Ai, toi ilme on semmonen. No niin, mikäs mappi meillä nyt on? No niin.
Mä ammuin sua sillä assella, sit sä vaan lennät tonne noin. Saatana. Mulla ei tuu sitten ikinä ole facecamia, koska me no do face reveal in this channel. Nine! The naughty ceremony is all right again! Aisa! Waap! Mä en ikinä tuu sitten tekee face reveal, että alkaa odotelko sitä. Minä ehkä tulen. En oo varma. Mulla on facecami, mut mä en halua käyttää sitä. No niin, totta kai mä imeen sen. Imet sen! Oh man, I had a Toi kill. sattu. You're trying, that was painful. Mikä? Tai kun sä ammut mahdollista. Noin. Ja ei! Miten? Miten helvetti? Äijä väistä sen millimetrillä. Minkälainen kahden hitboxin näillä hahmoilla? Naughty German is all right again. Kuolin. Mä en nyt sanonut mitään. Tää mennyt tasaiseksi. Mitä? 2, 3, 3 vai mitä? Onks sulla huomenna 3, onks sulla ensi viikolla vaan 3 päivää? Oh. No joo, totta kai sä Yes! Kumpi kuoli? Ei! Airstrike. Mulla ei taida olla ensi viikolla mitään. Hihihihaa. Ei! Mä olisin koittanut. That was close. Haista parsakaali. Niin haistan. Oli vähän lähellä. Mä näytän siltä, että mä sanon Mä en tiedä miksi mä oon oppinut tekemään toi Mä en osaa tehdä sitä. You become rock hard. I'm bricked up from the top to the top to the bottom. Like vittu helvetti. Ei, se oli liian lähellä. Sale! Ota mulla lentää, mikki on jossakin saatana Uber-avaruudessa. Uber-avaruudessa. Onks sä valmis? Okei, ei saatana. No niin, okei, olen. Save it! Se oli lähellä kuolemaa. Mä sanon, että Mä sanon, että ai se ei aiko mitsuussa, aho. Damn you, fry, saatana! Oipa ton tulee. I'm pancake. You're a pancake. Panaka. Mä tiedän mikä mä tiedän, että mä tuun tänään panostaa enemmän mun tohon profiili, tohon niin videon pikkukuvaa. Voi laittaa meidän molempia hahmot sillä siinä windscreenis jutussa. Suuskeli, mitä mä teen täällä tattua? Bro! Protected. Ei! Mitä mä teen täällä? Suicide. Mä yritin päätä tolle kivelle tossa. Joo, sori, mä oon vähän kipeä. Onko se kippä? Vähän. Ei! Suicide. Tässä ei oo kiroiltu kertaakaan. Oon mä. Mulla muuten siinä Backrooms-videossa unohtui yksi tärkeä osa sensuroida, joka on hyvin paha sana. Älä sano, että sanoit sen sanan. Joo, siinä meidän Backrooms-videossa, mut se ehti YouTubeen, mut mä sitten otin sen pois ja se. Jäpi! Minä hää! Ne! Äijä lähti lentämään. Mä voisin sanoa, että Ai, Allahu Akbar.
Goofy sattuu. Goober. Tan! Mulla on vaan yksi offense. No haista! Haista kukka, joka lehmä eilen söi. Haista kukkaa, jonka lehmä eilen söi. Sä Eli viittaa haista kukkaa, jonka lehmä eilen söi. Se on enemmän kid-friendly versio siitä. No mitä helee? I'm spinner. Se et vaan tuli. It just happened. Niinpä. Bro, you came from the behind. Ei! Se oli lähellä. Ei! Why are you shy? What the frick you mean? Why are you shy? Because I got clapped. Kläpätään kläppäri. Klapataan Näin. klappari ass. Näin. This is the Declaration of Freedom. Mitä helee? Aha. Ei! It was too close. Into the moon we go. Mitäs seuraavaksi jos oikeesti vaan avaruus? Ei ollutkaan. Häh? No mitä nyt pitäis mukaan tehdä? Tälle varmaan. Ei! Tunne! Siinä kävi helposti. Tää on helppo voittaa, jos on yksi ability. Blink Gunny vai mikä Blink Day? Niin. Ei! Se ei... Mene kauemmas. Hei, kauemmas tästä reisistä. Ei, let me survive this hellhole! Hihihaa! No! Ja niin broski tippuu alas ja kuoli. Mä hukuin. Niin. Abadidabadabadabadabadab. Get the frick out of my property! Tuo Frick out of my oli... property! Oota Petri, mikä se oli? Kamikaze! Ah! Sä oot voittanut 14 kertaa jo. Mitä miettiä? Mitä helee? Ei! Save! Cannonball! Gay! Goofy Goober. Gay! Just näin. We are Goofy Goobers. We will goof around together. Yeah! Mitä? Ei! Save! Se oli just se olisit selvinnyt! Se oli niin lähellä, se olisi ollut hienoa, jos se olisit selvinnyt. Mitä helee? Bro, go to hell. Mitä? I died to... My body is so weak, it cannot touch Vassa. Let me crush you. Tässä! Ei, mä hyppäsin alas! Oh, card! Ja haape, hötla! Jaa, kamikaze! Toi sattu. Kamikaze is the way. Kamikaze! Kamikaze aina toimii! Mä tiedän mikä tän videon nimi tulee olemaan. Hävisin kaverilleni 100 kertaa Bubble Battlessa. Yes! Kamikaze! Mun videon nimi tulee olemaan hävisin kaverilleni Bubble Battlessa 100 miljoonaa kertaa. Mun Kamikaze Empire. Ei! Se ois ollut niin hyvä, jos mä olisin osunut sun päälle ja tullut sulle backshotteja.
Okei, nyt tulee intensiivinen. Pompoklat! Ei! Laittaa seuraavaa vaan intensiivistä musiikkia olla hiljaa. Okei, no niin. Let me go to bomber mode. Okei. Kuuletko mun suunnitelman? I'm Black Cooper. No niin, tää mä laitan vaan niin eeppistä musiikkia. Ai, laitakaan. Okei, tää seuraava mä laitan. Tää seuraava nyt tulee. Yeah! Okei, tähän seuraavaankin tulee vaan eeppistä musiikkia on hiljaa. The Black... Okei, no niin. Okei, no niin. Nyt riittää hiljaisuus. Nyt riitti hiljaisuus. Ei. Minä olen N. Mikä sä oot, N? I'm N-word. I'm a nep. Hei. Declaration of freedom. For freedom! Bob. Mä vedin sulle 4 kertaa putkeen. Ja kun mä oon vaan heitellyt pommeja. I have spammed bomboklat. Ihame bomboklat! Bomboklat! Bomb! Mitä tässä tapahtuu? Oh my god. Mä voitin sut yhden kerran. Viimein. Suicide. Suicide bomboklat. I have... Hetkinen. Oota hetki, let's become up close. I have a bomb strapped to my chest. Oi helvet! Goofy Goobero. Tiedätte Goofy Gooberos. El mi Guelo. I am the The Grand Grand Wizard Wizard Bubble. Man! All Harley of the Cool Quack! Hei, mä unohdin sen sensuroida sitten meidän Backrooms-videosta. I am the Goofy Goober, born hall leader of the Goober Land. I am the Grand Wizard Man. Drop your preparation not to shoot you in your head. I am the Grand Wizard Man. Tapaatko sä itses? Yes. Ei. The bomb strapped to my chest didn't work. Oh! Bro almost hit the whole bomb. Wee! Wee! Weed! Weed! Osa close one. Mä oon täällä turvassa. Et oo. Ah! Missä mä oon? Täällä. I have a bomb strapped to my arm. Help! I am the bomber. I'm the bomber N-word. Hey! Hey! Yes! Look. I became Kloppo! Mitä? I became Kloppo. The ocean is a soup. Come on, The whole ocean is a soup. Shoop. The ocean is a soup. Stupidi dubidi. Pommeja. Pommi! Pommi poika! The ocean is a soup. Meri on soppa. Niinpä. Totta. Ei! How the hell? Okei, terve.
Mitä hittoa? Ei taas! Mun pitää heittää pommeja! Mulla on 5, sulla on 10. Pommiheittopilli toimii, mulla on vaan 3 pommia. Yes! Suicide! I became a club. My character is about to goon. Yo, what the hell? Hello! Hello! Yeah! Ai! Okei, Se joo. sanoo noin. Voit... I started. Mun ei niin kokonaan, että me tehdään videota. Voisitko tykätä tai tilata tai teille tapahtuu just noin? Voisitko tykätä ja tilata tai teille tapahtuu just samoin niinku äsken? Mulle tapahtui. Tilatkaa, niin näette sen kun mä goonan mun siskon kaa. Okei, joo. No. What the fuck did I disturb? What? What? What the actual shit? I don't know, it just came to my mind. That's I don't know about that one. The ocean is a sub-theory. Mun on pakko sensuroida kaikki mitä sä siinä äsken sanoit. Okei. Mä oon pahoillani. Ei haittaa. Tää on niin intensiivinen peli, niin en mä voi tästä mitään poistaa. En mä voi poistaa Ei, tästä taakeli väärä. No niin. Saakeli, mä menin pois pelistä. Let me change for missile. Sulla on pommerpilli. Hahaha, jep! Mitä se on pankit? Para. Ei! Soid! Laske mikki. Häh? Se on kaikkein intensiivistä. Mut mikistä. Mitä helvet? Mitä Mulla lähti äsken mikistä niin niin se saatana johto, niin mä sanoin kaikkein intensiivistä silloin, mut sä et päässyt kuulemaan sitä. Mitä heleä täällä tapahtuu? Mitä heleä täällä tapahtuu oikein? Mitä me tehdään? Ring around the rosy, pocket full of posies! Mulla tulee huomenna 8. päivän Batman-maski postissa. Kauas! Goofy Cooper fighter. I won. Älä mene tänne selektioni. Mä mennytkään. Mä lopetan tää video heti kun tää hittaa 30 minuuttia. Tulee 30 pituinen video. Tässä ei oo paljon sensuuria, tää on aika lapsiystävällinen video. Are you sure about that? Yeah. Eikö se? Tää pitäis mennä suoraan, sori. Ei sakala. Siinä meni sekin lapsiystävällisyys. Keri. Ei taas! Ei, nyt loppuu. Äijä! Jumalista, mä pistän ton mun videolle, niin jompikumpi meistä kanselataan. Kyllä sinä.
Jos sä jätät sen sun videolle, niin sitten sut kanselataan, koska sä jätit se sun No videolle. niin, mutta sä sanoit se. Niin, mut silti. Sut kanselataan, koska se kuuluu sun videossa. Yeah. Sut muuten, se on muuten varmaa, että sut kanselataan sitten. Häh? Mä oon musta, ei musta voi tietää onks. Mä oon musta, niin mulla on lupa sanoa äänesana. Ei oo, mä tiedän sut oikeassa elämässä. No niin, mutta jumali, se pitipä mennä sanomaan. Ei! Mä tein sitä tosta pakettia. Mä valehtelen, mä oon musta oikeassa elämässä. Netto. Niinpä. Ei, nainen! Mistä? Nainen perseessä, niin. Hehe! Mitä motherfucker? Mä haluaisin mennä syömään mun pommi. Mä voin sille pommi maistuu hyvälle. Hei, älä krassaa mua! Pistun! Haha! Jaine! Gaineri! Sano vielä! Hai Hitler! Yeah! Kuuliks sä tot? Pitäisikö että koulua? Voi perä. Hello! Do you want a bomb to your face? If you do, then surprise! Some drugs! Mä voitin sun 3 kertaa. Sä oot ottanut mun viikkoa, mä voitin sun 3 kertaa. Suicide! Miks sä kuuluu se? Tuo vitsi, okei mä lopetan ton tekemistä. Hyvä. Pam. Pompo, glot. Ei! Glad! Allahu Akbar! Allahu. Bro, you want drugs? Yeah, I might. Actually, I'm drunk. I'm drunk of meat. Meat? Meat. You're drunk of meat. I'm drunk of meat. I'm drunk of meat. Mä oon kännissä Simasta. Mistä? Simasta. Mä join eilen 2 pulloa. Mä join tänään mun viimeisen pullon. Mitä heleä? Mitä heleä? Mä yritin tappaa sut. Ootapa hetki. Mun pitäis nippata. Bro, you freaky. Why you freaky? I don't know. Hey! Nope. I will shoot my head. Oh no. I'm hearing some things. That was a bad start. Oho. Haa! Intensiivistä musiikkia olisi kivaa. Seuraavan kerran kun mä kuolen, mä lopetan video. Jos mä en kuole, niin sit mä lopetan videota. Stop the video, bro. I will stop the video when I die! The moment. The moment of truth! Kiitos, että katsoitte videon, muistakaa tilata ja laittakaa kello päälle. Se oli Sipuli tältä erää. Tässä me nähdään tulevissa videossa, se olisi tältä erää, moikka! Joo, samoin. Niinkö Sipuli sanassa, adios, amigo!